No joo, mä koitan tässä nyt selostaa tän videon jälkikäteen tähän päälle ja joo, siellä lentää pieni nätti propellikone. Tosiaan tässä ollaan tonne veneilemään lähdössä. Tää on kuvattu 13. päivä heinäkuuta 25. Sunnuntai-päivä oli. Ja tää on tää kunnan veneranta tossa ja vai perämies. Kusitko? Kusitko? Hyvä. Ei tarvii heti kusta äyskäriin. Ilmahan oli oikein hyvä ja Luulen. ellen rajakin taas rikkoontua tossa jo. Oli lämmin päivä. Sit vaan aletaan siis mennä reissuun. Sä sanoit, että ei pitäisi tulla yhtään. Jotkut muutkin on lähtenyt Joo, pikkuveneelle. niin kuin meillä on. Meneekö meidän vene kovempaa? Samaa vauhtia. Ja kamat. Sä sanoit, että piti tulla 0 metriä. Kamat roudattiin tohon ja auto vietiin tonne parkkiin ja siitä sitten lähdettiin ajeleen. Tässä nyt on jo tunti reilu tultu ulospäin ja muistaakseni tossa oli tankattiin jo kerran ja tossa oli muistaakseni joku merimerkki. Mietin, että kummalta puolen pitää mennä. Ei sillä nyt ole tolla veneellä nyt niin merkitystä, mutta kivahan se on ajaa kumminkin oikealta puolelta. Ja myöhemmin siinä sit tulikin joku vene, niin samalta puolelta mentiin ohi merkistä. No itse asiassa tässä jo aletaan saarta lähestyä, että siellä näkyy noi Loviisan reaktorit ydinvoimalaitoksen. En nyt tässä kuvassa tietysti näytä miltään, mutta ne on aina jotenkin vaikuttavan näköiset tuolla merellä, kun ne näkyy pitkälle nuo isot reaktorit. Jaa, sit onkin jo tilattua ruuat ja syötiin tossa ravintolassa ja siellä menee toi purjevene, se on siinä Loviisan satamassa aina seisoo ja en nyt nimeä muista, mutta joo, siinä oli joku pätkä. Siinä on sit vierasvene satamaan. Se tuli se vesipussi.
Se vesipussi tuli nyt. Ja ihan pääsee vesipussillakin. Aika mukavasti oli ihmisiä liikkeellä. Tää on sitten tuo linnoituksen museoksi me sitä sanotaan. Siellä nyt, jos kiinnostaa tuo historia, niin on paljon lukemista kyllä, että siellä nyt paljon muuta sitten. Joku kanuuna siinä oli, mutta leikkipuistokin löytyy. No, tuolla on aina kiva käydä kerran kesässä, ettei nyt, eihän tuolla nyt ole kun on linnan rauniot jäljellä, mutta ihan linnan kivijalka, mutta ihan käymisen arvoinen kohde. Jotenkin viihtyisä. Kiva paikka kyllä tossa aika lähellä. Loviisaa. Me tultiin vähän kauempaa, niin menikö me se 3 tuntia, ei ehkä ihan. Kiva käyskennellä ja tutkia tuota saarta aina. Siellä on semmosia pikkuluoliakin löytyy. Eikö niitä ole viinillä? Onko ne? On. Sitten ne on. Onhan ne. Joo. Onhan ne. Meidän viinimarjat ei ole ollut yksin vielä. Joo, tänä kesänä oli lampaitakin tuolla. En tiedä onko ollut aikaisempina vuosina, mutta viime kesänä ei nähty, mutta me oltiin silloin vähän aikaisemmin, eikä ollut tuo ravintolakaan vielä auki. Mille ne huutaa? Grillipaikkojahan siellä on ja näytti olevan ihan aktiivisessa käytössäkin. Joo, siihen saatiin vene oikein poijuparkkiin, laitettiin tuohon tyylikkäästi. No, paljon oli vapaita paikkoja kyllä vielä. No, vierasvenen laiturissa. Mutta juu, oli siinä Onko kylmä? muitakin pienveneilijöitä oli tullut Kylmempää kuin soutuveneellä jokivesi. No ei sit oo mitään ongelmaa. päivää viettämään. Sittenhän ei oo mitään ongelmaa. Näitä liukkaat. Uit tosta pojun ympäri. Uimas totta kai, mutta ite Uit nyt pojun en ympäri. käynyt, en oo tänä kesänä En mä halua. No uit nyt kumminkin vähän. totutellut tohon kylmään veteen ollenkaan, että vielähän sitä kerkeis Ei oo vika rappunen. hyvinkin.
kerran kumminkin käynyt uimassa, että talviturkki on heitetty. Joo, sit onkin jo kotimatka ja tosiaan ilta meni sitten aivan peilikeliksi, että oli kiva päästellä tosta sitten kotirattaan. Ja siihen se sitten loppukin, mutta siinä pysähdyttiin vielä kotimatkalla yhteen pieneen saareen. Käytiin vaan nopeasti katsomassa se. Vähän eväitä syötiin. Mut joo, ei se. Se oli oikeastaan niinku vasta tämän kesän ensimmäinen reissu, että vesille laskun lisäksi, että aika vähin on jäänyt veneilyt. Ei se mitään. Vielä tässä kerkee veneilemään.